Tämän ihanan tervetuloa-toivotuksen oli teille toteutti tanssilla Emilia Kallio ja Lilja Sahi Lappeenrannan tanssiopistosta. He ovat myöskin itse tehneet koreografian tähän Unelma-nimiseen tanssiesitykseen. Taustalla oli Iina Kangasharjun laulu Lintu. Ihana esitys. Kiitos Emilia ja Lilja ja taustajoukot myöskin. Tuolla ovella teidät toivotti tervetulleeksi Galleria Pihaton emäntä Kirsi Härkänen. Me ollaan tosi iloisia, että me ollaan päästy tänne Lappeenrannan vanhan pappilan miljööseen esittämään naisten näkemyksiä rauhan rajoista. Lämmin kiitos Kirsille, missä hän sitten onkaan tämän ison joukon keskellä. Mä olen Maritta Pauls, yksi rauhan isoäideistä, tämmöinen uusimatralainen feministimummeli. Tämä näyttely lähti liikkeelle noin vuosi sitten syksyllä, kun rauhan isoäidit aloitti omat kokoontumisensa. Keskellä kaikkea sitä sotapuhetta me haluttiin muistuttaa, että on myös rauha ja että siitä puhuminen on tärkeää. Me ollaan tuotu rauhan filosofiaa esille erilaisilla tapahtumilla ja tänäänkin kuljettiin kaupungin halki rauhan kulkueena. Muistattehan, että tänään on maailman valtioiden vuoropuhelua ylläpitävän YK-päivä. Ja me valittiin tämä päivä nimenomaan tämän näyttelyn avajaispäiväksi. Rauhan isoäidit kokoontuu tuolla Naishaatsin yhteisötalolla aina parillisten viikkojen maanantaina. Että jos kiinnostaa, niin tervetuloa mukaan. Ei tarvitse olla isoäiti eikä edes nainen. Saa tulla ihan vapaasti mukaan sinne kehittelemään meidän toimintaa. Me saatiin tähän näyttelyyn yhteistyökumppaniksi kokeneen valokuvanäyttelyjen järjestäjän eli Saimaan Kameraseuran. Kiitos Jukka Kosonen ja koko Kameraseuran porukka siitä, että tulitte mukaan tähän hankkeeseen, tähän Minun rauhani rajoilla näyttelyn järjestämiseen. Ole hyvä, Jukka. Joo, terve, ilo nähdä, että näin runsaslukuinen porukka tuli tänne paikalle. Tämä on kyllä olen käynyt aika monissa avajaisissa tässä galleriassa ja tämä on kyllä, sanoisinko, aika suurehko määrä. Ja tosiaan, niin kuin tuossa sanottiin, niin projekti alkoi jo tuossa kauan aikaa sitten viime vuoden puolella ja sitten se muuttui tässä valokuvanäyttelyksi, niin tuolla itse asiassa naapurigallerian puolella tuolla Taidekeskus Idässä 2 touhukasta ihmistä, Tuija-Maarit Pykäläinen ja minä, avaisimme sanaisen arkkumme ja homma lähti siitä sitten niin sanotusti laukalle. Ja tosiaan saatiin tänne niin hyvin noita rahoittajia tähän näyttelyyn, että pystyttiin sitten todellakin tekemään asiat kutakuinkin niin kuin viimeisen päälle. Ja siitä kiitos Suomen kulttuurirahastolle, Etelä-Karjalan rahastolle, Finfotolle ja Karjalaisen kulttuurin edistämissäätiölle ja sitten myös tuo Suomen Kameraseurojen liitto myös tarjosi sitten meille tämän latausjärjestelmän, jonka kautta näitä kuvia kerättiin niin ilmaiseksi käyttöön. Ja kuviahan me saatiin tänne reilusti yli 100, josta sitten tänne on valittu nyt nämä 30 valokuvaa ympäri Suomen naisilta ja sitten Kulttuuritila Nuijamieheen tulee sitten, niin tuossa joulukuussa avautuu näyttelyn 2. osa, jossa on sitten 17 eri kuvaa taas sitten. Ja sitten meillä on lukuisa määrä tapahtumia tässä nyt loppuvuoden aikana ja tuolta ikkunalta löytyy itse asiassa semmoinen taulu, jossa on listattu nämä kaikki tapahtumat. Et käykää tutustumassa ja löytyy myös Saimaan Kameraseuran kotisivuilta tämä tieto.
Mutta sitten tässä vielä valintaryhmä kokoontui sitten tuolla syyskuun puolella ja siellä sitten valittiin tosiaan nämä näyttelyn kuvat ja sieltä sitten muutama kuva nousi sitten meillä niin kuin erityisesti esille, joita sitten haluttaisiin täällä vielä sitten erikseen mainita. Ja henkilöitä ainakin osa on tänään täällä paikalla. Eli muistetaan sitten tämmöisellä kunniamaininnalla seuraavia henkilöitä. Ja Eeva-Helena Inomaa teoksella Kukaan ei pääse häiritsemään, tässä olen rauhassa, onko miten helposti saatavilla? No niin. Siinä onneksi olkoon. Ja Eeva-Helenan kuvat löytyy tuolta ikkunalta sitten niin sieltä. Sitten toisena sitten täällä, enää ei ole missään järjestyksessä siis, niin Minna Mänttäri. Ja sitten Särkyneillä unelmilla Ella Karjalainen ja hänen kuvansa löytyvät tuolta ja se Särkynyt unelma on tuossa vasemmalla. Ellakin oli paikalla. Ja sitten meillä on vielä yksi Rakkaus voittaa Johanna Järventauksen kuva, ja se löytyy sieltä oikeasta reunasta ikkunan laidalta. Joo, siinä oli ne, niin meillä vielä tässä nyt sitten ohjelma jatkuu. Ja toivottavasti sitten ohjelma kun päättyy, niin sitten pääsette vapaasti täällä liikkumaan ja katsomaan tätä näyttelyä, nauttimaan pöydän antimista, mitä siellä on. Karjalaisen tapaan pöytä pitää saada tyhjäksi ennen ja talosta poistutaan. Mutta tervetuloa minunkin puolesta. Kiitos Jukka, mutta ei vielä syömään. Jukka tuossa mainitsikin jo tämän hienon tukiporukan, mikä me saatiin tälle näyttelylle. Että kyllä täytyy sanoa, että meitä tuossa vuoden 2023 talvella jännitti ihan hirveästi, mutta sitten me vaan päätettiin, että jos ei mistään muualta niin kuin rahoitusta löydy, niin pannaan sitten omasta pussista, mutta tosi hienolla tavalla sitä löytyi. Niin kuin itse asiassa koko sen vuoden, mitä me tätä näyttelyä valmisteltiin, niin oli niin kuin sellainen tunne, että me ollaan niin kuin jotenkin jossakin tärkeässä kiinni että se on niin kuin, meihin uskottiin niin isosti. Eli me ollaan tosi kiitollisia kaikille meidän tukijoille. Rahoitus on tietysti tosi tärkeä, mutta siis yhtä tärkeä on tietysti ne tekijät. Meidän työryhmään kuului Tuitu Pykäläinen, Pepi Niemi, Tuitu on siellä, joo, Pepi Niemi, joka on jossain täällä näin siellä eturivissä, ja sitten Paula Kuikka-Kiljunen. He kaikki toi oman osaamisensa ja omat verkostonsa tähän niin kuin näyttelyn rakentamiseen. Meillähän ei ollut kauheasti kokemusta mistään näyttelyjen tekemisestä, mutta meillä oli paljon hyvää tahtoa ja uskoa siihen asiaan. Siinä mielessä me oltiin tosi iloisia, että me saatiin Jukka mukaan tähän meidän työryhmään, joka toi sit meille semmoisen niin kuin ammatillisuuden selkänojan. Ja mä oon iloinen tietysti itsekin, että sain olla mukana tässä projektissa. Sitten me kutsuttiin raatiin Suomen Rauhanliiton puheenjohtaja Tarja Kruunberg ja Imatralla järjestettävän Musta ja valkoisen teatterifestivaalin taiteellinen johtaja Kamran Shamadan ja kuvataiteilija Riina Tanskanen, ja kaikki tuli tosi mielellään tähän mukaan. Ja sitten raadissa oli myöskin Jukka ja Tuitu mukana. Ja jotenkin tämä meidän niin kuin hyvä tuuli siellä selän takana, niin se vaan jatkui sitten, kun me ruvettiin niin kuin
pyytämään meidän näyttelylle suojelijoita. Ja saatiinkin 2 kaakonkulmalaista upeaa naista. Emeritapiispa kirjailija Irja Askola ja kuvataiteilija kirjailija Riina Tanskanen. Ja ensimmäisenä mä haluan antaa puheenvuoron sitten Irja Askolalle, jonka runoja muuten tänään esitetään Lauritsalan kirkolla. Ja toinen runoilta on sitten 5. marraskuuta Sammonlahden kirkolla. Sinne vaan sitten kaikki kuulemaan, miten pyhä kutoutuu arkeen. Ole hyvä, Irja. Kiitoksia. Niin on tässä vähän 70 selkävammaisena ja polvivammaisena, niin nyt tuntuu rauhalliselta, että voi keskittyä puhumiseen, enkä siihen, että onko tämä töissä tai polvi vai ei. Kiitos, jos sallitte tämän. Ensinnä kiitos Liljalle ja Emilialle. Siis kiitos. Se oli niin mahtavaa se teidän ilmaisullisuus, että tämä on nyt vähän tämmöistä vanhan tädin puhehöpinää verrattuna siihen ilmaisullisuuteen, mikä teillä oli. Pitäkää tuosta kiinni, tuosta herkkyydestänne. Minä olen siis Lauritsalan tyttöjä ja rauha. Siinä on 5 kirjainta, mutta ne jokainen kantaa sisällään erittäin merkityksellistä tunnetta sekä kokemusta rauhan puutteesta, rauhan puutteen turhautumisen ja alistamisen ja väkivallan keskellä elämisestä, niin kuin nytkin uutisista voimme nähdä. Ei ole yhtä puoli-ysin uutista, vaikka siellä ei meidän tuttu Arvi Lindia olekaan, mutta kaikki muut uutisten lukijat kertovat sen meille, mitä emme haluaisi kuulla. Ja rauha on minusta, niin kuin edesmennyt presidenttimme Martti Ahtisaari sanoi, että rauha on tahtomisen asia. Ja itse lisäsin, että se ei ole vaikenemisen asia, se ei ole alistumisen asia, eikä se ole pakenemisen asia, vaan se on ehdottomasti tahtomisen tila. Ja siihen liittäisin tämän taiteen merkityksen, koska silloin kun on vaikeita asioita, joita kaikenlaiset kommunikeat ja ties mitkä kirjat ja uutislähteet ja muut yrittävät meille selittää, ja niitähän me tarvitsemme. Mutta se, mitä me tarvitsemme, on tilaa taiteelle, niin kuin nämä tytöt, Lilja ja Emilia esitti, koska taide avaa meissä tilaa kohdata asioita, joille oikeastaan ei ole sanoja. Ja silloin mä ajattelin, että myöskin taiteen merkitys kaikissa niin kuin kulttuureissa on se, joka kertoo myöskin, ilmaisee myös naisten kokemusta. Meidän sodan ja rauhan historiahan on itse asiassa aika lailla mieskeskeistä kirjoitusta ja aika lailla myöskin voittajien historiaa. Mutta minä pidän tärkeänä, että taide on tuonut aina esille myös ne vaietut tarinat, silloin kun puhutaan omasta maastamme ja meidän historiastamme. Taide on se, josta oikeastaan rauha rakentuu. Ja sen ei tarvitse olla hienoa taidetta. Täällä on nyt hienoa taidetta, mutta sen ei tarvitse olla sitä. Mutta että ihmisten ei tarvitse vaieta. Ja meidän ei tarvitse niin kuin hävetä sitä, mikä on totta. Koska vain sillä tavalla totuudelle rakentuu se rauha
josta voi kasvaa uusia hedelmiä, uusia ituja. Ja olen erittäin kiitollinen, että saan olla täällä. Ja toivon, että tämäkin rohkaisee niin minua kuin kaikkia meitä tekemään pieniä valintoja rauhan puolesta. Ei ne tarvitse olla isoja, mutta niistä saattaa tulla pieniä. Tai niistä pienistä saattaa tulla suuria, jos me itse ajattelemme vaan, että ne on pieniä. Että meistähän on se kiinni, minkälaisen tulevaisuuden, minkälaisen välittämisen kulttuurin, minkälaisen niin kuin tunneilmaston me luomme tällaisille ihanille lapsille, niin kuin Lilja ja Emilia ja kaikki ne lapset, jotka jotenkin ovat näkyvillä tai ihan näkymättömissäkin. Että me emme voi väistää vastuutamme nyt. Uhkakuville tätä maailmaa ei saa jättää. Kiitos, kun saan olla täällä. Tästä voisi hyvin jatkaa yhden USA-laisen rauhanaktivistin, joka nimi, kun dementia alkaa vaiota, Martin Luther King, sanoi, että kaikkein suurimman vastuun kannetaan me tavalliset ihmiset. Että jos me ollaan välinpitämättömiä rauhan tai minkä tahansa tärkeän asian edessä, niin silloin joku muu ottaa sen vallan. Että se on kaikissa meidän pienissä teoissa, niin kuin Irja tuossa sanoi. Onko Riina Tanskanen täällä? Siellähän sä olet. Irja Askolan yhdessä runossa sanotaan sillä tavalla, että ihminen tarvitsee rohkeutta, rehellisyyttä ja näkökykyä. Ja sitä on myöskin Riinalla. On tosi kiva, että sä suostuit tähän meidän näyttelyn suojelijaksi. Mä henkilökohtaisesti olen jo kauan ihastellut sun Instagram Tympeät tytöt-sivuja, suosittelen kaikille. Niissä on ihania uusia näkökulmia tähän yhteiskuntaan. Riinalta on ilmestynyt just tässä äskettäin uusi kirja, jonka hän on tehnyt yhdessä Samu Kuopan kanssa. Sen nimi on Kapitalismin suuri illuusio, jossa laajennetaan meidän kaikkien kuvaa taloudesta. Että talous on elämää varten, ei elämä taloutta varten, niin kuin meille nykyisin tosi vahvasti uskotellaan. Mä uskon, että äiti maa tykkää tosi kovasti sun kirjasta. Mutta ole hyvä, Riina, saat käyttää ihan omat sanasi. Kiitos paljon ja onpa ihana olla täällä ja ihana nähdä tosiaan täällä näin paljon teitä kaikkia hymyileviä kasvoja. Me on sarjakuvapiirtäjä Riina Tanskanen ja me on tosiaan saanut kunnian toimia tämän Minun rauhani rajoilla -näyttelyn sekä tässä niin tuomaristossa että sitten suojelijana. Tämä näyttely esittelee naisten valokuvateoksia, joissa tarkastellaan erilaista rauhan ja rajan tematiikkaa. Ja mun mielestä on erityisen hienoa, että tämä näyttely järjestää just täällä rajaseudulla itsekin. Nämä teokset muodostaa yhdessä kokonaisuuden, joka on mun mielestä yhtä aikaa herkkä ja voimakas. Nämä on jokainen eräänlaisia peilejä, jotka heijastaa paitsi elämän konkreettisia, myös sielullisia rajoja. Minun itteeni kiehtoo se, että miten monessa näissä teoksissa luonto on tosi tärkeä elementti. Naisethan on ollut tapana yhdistää luontoon. Ja jotenkin tosi monessa näissä teoksissa luonto saattaa tuoda sen rauhan, tai sitten luonto on se, joka pursuilee jotenkin rajojen yli. Tai sitten on maadottava tila. Ja vuosituhansiahan vastinparina miehelle, voimalle ja järjelle naiset on ollut tapana yhdistää heikkouteen ja hillittömiin tunteisiin ja luontoon. Ja lisäksi meidän ajalle on tosi tyypillistä, että luontoa kyllä arvostetaan puheen ja ajatusten tasolla,
mutta sitten todellisuudessa se on meille ennen kaikkea resurssi, jota ihmisellä on rajaton oikeus käyttää, vallata ja muokata. Ihminen myllää maapalloa tällä hetkellä samassa mittakaavassa kuin mannerlaattojen liikkeet ja asteroidit, ja uskoo rajattomaan kasvuun rajallisella planeetalla. Ja mun mielestä tämä luonnosta samaistumispinnan löytäminen niin monille tytöille ja naisille käy järkeen. Luonto on ihmisen rinnalla toinen, ja nainen on lohduttoman usein edelleen miehen rinnalla toinen. Mun oma päätyö on Tympeät tytöt -taideprojekti, jossa me tutkin sarjakuvan ja esseen keinoin tyttöyttä, sukupuolitonta eriarvoisuutta ja erilaisia tyttöyden rajoja. Mun teokset leikittelee erilaisten rajojen, kuten korkean ja matalan taiteen välillä, sekoittaen klassista kirjallisuutta ja antiikin mytologiaa 2000-luvun tyttöjen popkulttuuriin ja feministisen sarjakuvan DIY-perinteeseen. Ja olentaisinta on kaivautua erilaisten normien ja rajojen väliin, jopa niiden kaikkein vähäpätöisimpinä pidettyjen rajojen. Niiden rajojen, joita tyttöjen ja naisten elämä pursuilee, luodata tyttöyden rajamaita. Vaikka 2000-luvun tytöt, jollainen me itsekin on kasvanut tyttösankareiden ja girl power-puheen keskellä, kuulen, että meistä voi tulla ihan mitä tahansa. Silti meistä valtaosan odotetaan ryhtyvän hoivaaviksi ja äidillisiksi. Perustuuhan meidän yhteiskunta sille oletukselle, että ilmasta hoivaa on tarjolla rajattomasti. Tytöt oppii kannattelemaan tilaa kuin hykertelevä aalto. Hoivavastuu siirtyy naispolvelta toiselle, ja jopa 2020-luvun pohjoismaissa hyvinvointivaltioissa niin arjen kuin työelämän hoivasta kantaa vastuun pääasiassa nainen. Vanhat seinät ja kynnykset tulee aivan liian usein vastaan. Vaikka keskustelu Me Toosta on avannut ihan ennennäkemätöntä tilaa puhua seksuaalista väkivallasta ja rajoista, yhä järkyttävän harvat naiset voi sanoa, ettei ole koskaan joutuneet seksuaalisen väkivallan tai häirinnän uhriksi tai sen yrityksen kohteeksi. Suljettujen ovien takana pienet tytöt jakaa kikkoja, joiden avulla suojautua. Isosiskot välittää perimätietoa siitä, keiden kanssa ei kannata jäädä yksin. Tytöt oppivat pelkäämään. Tytöt oppivat, että vieraskäsi perseellä on usein lain silmissä kaksipiippunen asia. Tytöt oppivat, että naisten nyt vaan on tapana vihata kehojaan. Tytöt oppivat, että jos he eivät pidä huolta kunnollisen tyttöyden rajanvedoista, voi heistäkin tulla polkupyörä, liian monella avaimella avautuva lukko, loppuun soudettu järvi. Tytöt oppivat häpeämään. Tytöt oppivat, että heidän kehonsa on kaikkea muuta kuin henkilökohtainen asia. Vatsaa vääntää, kun vain mietin, millaista tässä yhteiskunnassa on kasvaa naiseksi. Rajat pitää asioita kasassa, mutta millaisia asioita? Millaisia normeja, asenteita ja niin sanottuja totuuksia? Mie väitän, että tytöt ja naiset ovat eläneet vuosituhansia rauhansa rajoilla. Mutta valtaosa rajoista on keinotekoisia, ihmisen vetäviä viivoja maahan ja yhteiskuntaan. Niitä voi ja pitääkin liuuttaa, siirtää, venyttää, liikuttaa. Ja kun liikutetaan rajaa, niin samalla mietitään uudestaan, että mikä kaikki on mahdollista. Mutta ei sukupolvien ajan pönkitettyjä rajoja niin vain rikota. Usein raja-alueelle pitää ensin kylvää siemeniä, joista kasvavat versot nakertavat niitä, ylittävät rajat ja lopulta peittävät ne. Nyt 2000-luvulla eräänlaiset siemenet ovat itäneet ja tytöt ja naiset aukovat suutaan, päästävät ulos äitipolvien padotut kivut, miettivät mitä ovat ne sanat, joita meillä ei vielä ole, muuttavat vaikenemisen kieleksi ja toiminnaksi. Tai esimerkiksi tämän galleriatilan seinillä riippuvien teosten tavoin kirmaavat, raivaavat tilaa ja uutta tilaa hengittää. Lopuksi minä luen teille yhden Tympeiden tyttöjen runon. Sen nimi on Simpukan kuoria ja se pohtii rajattomuutta ja rajoja. Ja tällä, koska kaikilla minun teoksilla on aina joku teksti ja kuva, niin te ette näe sitä kuvaa, mutta minä vähän kuvailen sitä. Siinä kuvassa on
puhujana kasvien ympäröimässä tällaisessa sydämen muotoisessa kylpyammeessa lojuva, väsynyt tyttö. Simpukan kuoria. Tämä on kaikkialla toistuva tarina. Nautit yhteisön suosiosta, olet mukava, hurmaava, oikeuden tajussasi tiukka ja puhut usein, kuinka tärkeää on kunnioittaa toisia. Mä olen uusi täällä ja eräänä päivänä päätät katsoa mua. Kuuntelet ajatuksia, kujeilet oikeissa kohdissa ja me käydään suuria keskusteluja uudestaan. Kutsut mua vanhaksi sieluksi, pelottavan älykkääksi. Ja mä juoksen päin halpaa, voisin tikahtua ylpeyteeni, koska enemmän kuin mitään mä haluan tulla nähdyksi, olenhan nuori. Meidän piiri on pieni ja sun sanoilla on valtavasti valtaa. Kaikki on niin kutkuttavaa, että mä edes tunnista taivuttelun ensiaskelia. Kuinka alat napsia musta tarpeisisi sopivia palasia. Sä olet intensiivisen, kaoottinen, henkilökohtainen, ihoton, tihkut yli rajojen, vähän tällainen kaikki ei ymmärrä. Ja mähän oon enemmän kuin kaikki enkä ookin. Intensiivisyys koukuttaa kerta kerralta. Ihan huomaamatta näen koko ajan enemmän vaivaa, jotta voittaisin taas murusen arvostusta. Nyökyttelen kovempaa ja selitän itsepintaisesti pois outoja vaipseja, tunkeilevia avauksia, kosketuksia. Ai, sulla on mielipide MeToo-vouhkaamisesta, mun mekon leikkaamisesta ja mun vapaaehtoista lapsettomuudesta. Nuorissa naisissa nyt vaan on sellaista raikkautta. Kun selkäpiitäni epäilykset heräävät, aivot kieltäytyvät kuuntelemasta. Se on kiinnostunut mun ajatuksista. Mä luulisin itsestäni ihan liikoja, jos uskaltaisin pohtia, että onko tää ahdistelua. Tytöt kysyy, eikö tästä mun vaikeilusta jo huomaa, ettei kaikki ole ihan kunnossa, mutta mä pidän sun puolia. Haluat, että mä jään? Mä haluan kotiin. Laitan silmät kiinni ja kun viimein myönnän, että on aika viheltää peli poikki, oon auttamattomasti myöhässä. Ehdit jo kietoutua luihin ja ytimiin ja musta ehti tulla huono uhri, joka antaa kaiken jatkua, koska se tuntuu aina vähiten huonolta ratkaisulta. Ja tietysti sä suutut, kun mä alan vihdoin vetää rajoja. Mutta lopulta oot kaikista yhä hurmaava. Mä oon ulkona, aika hajalla. Hiljaisuus on mun ainoa suoja. Tuijottaa vaan mykkänä sivusta, kun pöytään istuu uusia nuoria. Poimit niistä kauneimmat. Ne on simpukan kuoria. Sä tosiaan oot melkoinen keräilijä. Mä oon seisovaa vettä. Kiitos. Mä muistan, Riina, kun mä luin tuon sun runon yhden tunnetun poliitikon ahdistelukohun keskellä ja se oli niin ihana, että joku näkee sen ja osaa kuvata sen prosessin, mitä tapahtuu. Meillä on tässä näyttelyssä sitten vielä niin kuin tämän rauhan ja naiseuden lisäksi, niin me haluttiin tuoda tähän myöskin tätä Lappeenrannan kaupungin rajojen, sitä, että tämä on rajakaupunki ja raja on täällä läsnä. Ja sen takia me kutsuttiin tähän näyttelyyn tutkija Virpi Kaisto tuomaan 10 valokuvaa elämästä Suomen ja Venäjän rajalla. Ne kuvat on tuossa pikkugalleriassa tuolla seinän toisella puolella. Mehän eletään rajakaupungissa, missä raja on koko ajan läsnä, vaikka sitten ei ajatteliskaan, niin se on siellä. Ja millä tavoin raja näkyy meidän arjessa? Mitä rajan sulkeutuminen meille tuo ja mitä se vie? Raja on kohtaamisia, raja on peili, resurssi ja seikkailu. Raja on historiaa ja tulevaisuutta. Nyt mä haluan antaa vielä puheenvuoron Virpille. Ole hyvä, Virpi Kaisto.
kiitoksia oikein paljon Rauhan isoäideille ja Saimaan kameraseuralle kutsusta osallistua tähän näyttelyyn tämmöisen oman pienen kutsunäyttelyn muodossa. Ja erityiskiitos Marita Polssille, joka tämän kutsun esitti ja taisi olla tämän idean äiti. Ja Marita auttoi minua tämän kokonaisuuden luomisessa ja ideoinnissa ja myöskin sitten valitsemaan kuvia ja tekstejä. Ja oikein suuri kiitos Jukka Kososelle, joka sitten sai nämä kuvat koneelta tuonne näyttelyn seinille. Mulla on tosi suuri kunnia olla mukana tässä näyttelyssä. Ja mä en miettinyt hetkeäkään, kun Maritta pyysi mua lähtemään tähän mukaan. Ja tämä liittyy mun omaan tutkimukseen, viimeaikaiseen tutkimukseen. Ja mä tässä viime kesänä ja syksynä tein tämmöistä etnografista kenttätyötä täällä Imatran ja Lappeenrannan ja pienessä muodoissa sitten Svetogorskin ja Viipurin alueella. Ja mä tutkin sitä, että millä tavalla koronapandemia ja sitten Venäjän hyökkäys Ukrainaan näkyy täällä rajalla, arkielämässä ja maisemassa. Ja samaan aikaan totta kai seurasin myös tiedotusvälineitä ja sitä paikallisella tasolla käytävää keskustelua, että mitä ihmiset näki ympärillä ja miten ne koki tämän tilanteen. Ja mun mielestä tämä tilanne oli mulle niin kuin henkilökohtaisesti samalla aikaa tosi mielenkiintoinen tutkijana, totta kai niin kuin rajatutkijana halusin tarkastella sitä tilannetta, mutta myös yhtä aikaa tosi ahdistava. Ja totta kai semmoinen keskustelu sodasta ja siitä, miten se näkyy siellä, niin vaikutti muhun henkilökohtaisesti aika voimakkaasti. Ja viime lokakuussa mä muutin tuonne Antwerpeniin tekemään tätä mun tutkimusta, kirjoittamaan auki niitä tutkimusmateriaaleja. Ja vähän ennen kuin mä muutin sinne, niin mä näin tuossa Kuutostien liittymässä Imatralla semmoisen ison rauhanmerkin. Ja mä epäilen, että se on rauhan isoäitien aikaansaannosta. Jos ei ole, niin sitten teidän henkeläisten aikaansaannosta. Ja mulle se oli niinku tosi hieno symboli siitä, että on vielä ihmisiä, jotka ajattelee rauhaa. Ja sitä mä olin itse kaivannut siinä työni lomassa, jossa se keskustelu oli yksinomaan keskittynyt siihen sotaan ja siihen, kuka oli oikeassa ja kuka oli väärässä. Ja musta oli ihanaa, että joku muisti, että on olemassa myös tapa katsoa asioita eri tavalla ja katsoa niitä sieltä rauhan näkökulmasta. Ja siksi tosiaankin niin mä tosi paljon arvostan sitä työtä, mitä te teette. Ja se, että te puhutte rauhasta ja myös teette tämmöisiä konkreettisia tekoja rauhan edistämiseksi. No sitten ihan muutamalla sanalla minusta itsestäni. Mä oon tosiaan tutkija ollut vuodesta 2006 ja mä oon tehnyt erilaisia tutkimuksia ja myös tämmöisiä käytännön projekteja tässä Imatralla, Lappeenrannassa, Svetogorskissa, Viipurissa tällä rajaseudulla. Ja aluksi mä olin tuossa Lappeenrannan teknillisellä yliopistolla Etelä-Karjalan instituutissa töissä ja sen jälkeen tein väitöskirjaani, joka on nyt tässä ihan valmistumassa, niin tuonne Itä-Suomen yliopistoon ja nyt tosiaan sitten viimeiseen puoleen ollut 1,5 vuotta tuolla Antwerpenissä, Belgiassa. Ja kaikki mun projektit on jollain tavalla liittynyt rajaan ja nimenomaan tähän rajaseutuun ja siihen, että miten täällä ihmiset elänyt ja minkälaista se arkielämä on ollut ja myös vähän mä oon katsonut sitä raja-alueen kehitystä. Samaan aikaan mä oon itse asunut Imatralla, mä muutin sinne vuonna 1999 ja se oli mulle hyvin mielenkiintoinen kokemus siinä mielessä, että mä itse olen Oulusta ja olin vähän aikaa ollut Joensuussa opiskelemassa ja mä opiskelin siellä pääaineena Venäjää ja valmistuin venäjän kielestä ja kulttuurista. Ja mulle totta kai oli niin kuin mielenkiintoista tulla asumaan tänne rajalle. Ja se kokemus, minkä mä oon täällä saanut, niin on koko ajan ollut yhteydessä sit siihen mun työhön. Ja niinpä sitten tämä näyttely, joka on tuossa takaseinän takana, niin on tällainen katsaus siihen, että mitä on tapahtunut mun työelämässä ja mitä on tapahtunut sitten mun omassa elämässäni. Siinä näyttelyssä kuljetaan vuodesta 2008 vuoteen 2022.
eli noin 14 vuoden ajanjakso. Ja kuten me kaikki tiedetään, niin sinä aikana yhteiskunnallinen ja poliittinen tilanne tällä rajalla on muuttunut ja muovautunut. Ja on tultu sieltä avoimemmasta rajasta ensiksi semmoiseen kasvavaan vuorovaikutukseen ja kasvavaan rajat ylittävään liikenteeseen ja nyt sitten viime vuosina ihan päinvastaiseen suuntaan. Eli ensin raja on sulkeutunut koronapandemian myötä aika lailla kokonaan ja nyt sitten se rajan ylitys ja rajan ylittävä vuorovaikutus on todellakin aika minimaalista sen jälkeen, kun Venäjä on hyökännyt Ukrainaan. Mun tuossa ensimmäisessä kuvassa, näyttelyn ensimmäisessä kuvassa on semmoinen DNAn teleoperaattorin mainos. Ja se oli mulla niinku oikeastaan ensimmäinen kerta, se on vuodelta 2008, se oli ensimmäinen kerta, kun mä itse heräsin siihen, että hei, että me asutaan oikeasti rajalla. Et mä olin muuttanut Imatralle tosiaan 1999 ja siihen saakka mun mielestä siellä kaupungin maisemassa ei hirveän paljon näkynyt se, millä tavalla, miten lähellä se raja on. Et Imatrallahan Svetogorskin keskusta on noin 7 kilometrin päässä siitä keskustasta ja siinä vaiheessa mun mielestä se oli ensimmäinen merkki siitä, että hei, että nyt on jotain tapahtumassa. Ja mä halusin ehdottomasti valita sen kuvan sit ensimmäiseksi kuvaksi tähän näyttelyyn. Ja siinä toisessa kuvassa on mun tytär Essi, 5-vuotiaana Svetogorskissa, ja me oltiin siellä juhlimassa Svetogorskin kaupunkipäivää, ja siellä oli myös muita imatralaisia ottamassa osaa niihin juhlallisuuksiin. Ja väliin mahtuu muita kuvia, ja sitten siinä viimeisessä kuvassa Essistä on tullut 20-vuotias, ja me ollaan viime lokakuussa tuolla Imatralla Mellonmäellä katselemassa syksyistä maisemaa ja sieltä näkyy sitten myös Svetogorskin tehtaan piiput sieltä maiseman keskeltä. Ja itse asiassa silloin kun mä näitä kuvia sitten kävin läpi ja valitsin, niin mä tajusin, että hei, että Essi oli ehtinyt kasvaa tässä näin isoksi tytöksi ja miten se maailma Essin lapsuuden aikana olikaan muuttunut aika radikaalisti. Ja mua alkoi huolestuttamaan, että minkälainen on Essin tulevaisuus ja se maailma, missä Essi tulee kasvamaan ja myös kaikki meidän muut lapset ja nuoret. Ja mulle tuli sellainen olo, että missä niin kuin menee raja. Että missä menee esimerkiksi tällä hetkellä rajaa kaikille sille raakuudelle, jota ihmiset joutuu kokemaan sodissa. Ja tämän takia minusta on tosi hienoa, että mä voin tällä omalla pienellä panoksella olla mukana tässä näyttelyssä ja sitä kautta tuoda esille rauhaa ja edistää rauhaa. Mä en kerro näistä kuvista sen enempää, vaan kutsun kaikkia katsomaan niitä omin toimin. Saa tulla juttelemaan, saa tulla kertomaan omia ajatuksia. Saa myös antaa palautetta kuvien teknisestä laadusta. Voin kertoa, että en ole ammattilaiskuvaaja, vaan nämä enemmän sellaisia tutkijan näkövinkkeleitä siihen, mitä ympärillä tapahtuu. Ja mä toivotan omasta puolestani kaikille oikein mukavia avajaisia ja oikein antoisaa näyttelyä. Kiitos. Joo, Virpistä on varmaan mukava saada palautetta noista kuvista ihan jo tälleen tutkimuksellisista syistä, koska hänen tämä ihmisten kokemus on niin kuin yksi keskeinen osa sitä hänen tutkimustyötään. Tässä näyttelyssä on Virpin kuvien. Tässä näyttelyssä on kaikkinensa 30 kuvaa 11 kuvaajalta ja sitten noin 10 Virpin kuvaa. Ja mä ajattelin, että mä haluaisin nyt kuitenkin kutsua tähän esille ne henkilöt, joiden kuvia täällä on, ketkä on paikalla ja joiden kuvia on täällä esillä. Ei tietenkään ole pakko tulla, mutta olisi ihan kiva, koska ihmiset sitten näkisivät niinku, teidät ja voisi tulla ehkä juttelemaan ja kertomaan omia ajatuksiaan noista kuvista. Tosi kiva. Haluatte sitten vielä sanoa nimenne ja vähän osoitella, millä kulmalla teidän kuvat on?
Se Eeva Helena. Joo, eli Minna Mänttäri ja siinä. Siinä se. Mari Hartikka ja tuolta löytyy. Satu Piispa-Hakala ja sama suunta, muistaakseni se numero 3. Ella Karjalainen ja tuolta reunasta. Minun kuva. Joo, mä oon Leena Miikkulainen ja kameramiehen takana on 2 tyttöä tuossa laiturilla. Mä oon Pirkko Kärnä ja moottoritien kuulu tuossa kulmassa. Mä oon Johanna Järventaus, tässä on Emil. Hän on myös kuvissa mukana. Mulla on 3 kuvaa tuolla ihan sisäänkäynnissä, sitten tuolla takaseinällä ja tuolla sivulla. Jaana Kainulainen ja päätöseinältä löytyy tuolta 3. Kiva. Kiitos paljon. Mä en tiedä, ketä kaikkia oli mukana tässä näyttelyripustuksessa, mutta ainakin Jukka ja Tuitu ja ehkä Jaakko. Hyvä. Mutta mun mielestä on rakentunut hieno kokonaisuus. Tosi upea. Joo. Kiitos paljon. Meillä on semmoinen ajatus, ehkä sä Tuitu sanot pari sanaa siitä, miten me haluttaisiin tätä vuorovaikutusta teidän kanssa vielä lisätä. Joo, niin kuin toi Jukka tuossa aikaisemmin mainitsi, että siellä Taidekeskus Idän peräkammarissa lähti lentoon tämä valokuvanäyttely ja se lähti siitä poikimaan, niin sunnuntaina kun me oltiin sitten täällä viimeistelemässä, kun nämä miesoletetut oli laittanut jo kaikki kuvat kauniisti seinälle ja mä olin luvannut sitten tehdä sen näyttelyluettelon ja sitä sun tätä, niin Jukka sanoi, me oltiin pois lähdössä, niin Jukka sanoi, mä sanoin, että tää on niin ihana kuva. Ja Jukka sanoi, että tää on itse asiassa runollinen kuva. Ja mä sanoin, että hei, nyt me pyydetään ihmisiä, että kirjoittakaa siitä kuvasta, mikä teitä koskettaa eniten, niin kirjoittakaa rauhan runo. Haiku tai joku lyhyt runo. Tuolla on semmoinen boksi, mihin ne voi pudottaa. Siellä on semmoisia vanhoja postikortteja tarkoituksella tai postikortin kokoinen paperi, että niistä ei tule pitkiä tarinoita, vaan te tiedätte, haiku on tavuilla 575, 77 tai sitten muuten lyhkäinen runo, mutta siitä kuvasta tai niistä kuvista, mitkä koskettaa teitä, niin kirjoittakaa rauhan runo. Ja se poiki sitten ideana, Jukka sanoi niin, että tästähän voidaan sitten tehdä kuvakirja, missä me käytämme näitä kuvia ja niitä teidän runojanne ja me teemme siitä sitten teoksen, että se poikii eteenpäin. Jos ette halua, että teidän nimenne mainitaan siinä runossa, niin te voitte jättää sen sinne nimettömänä ja kun me valitaan niitä runoja, niin me valitsemme myöskin nimettömiä runoja, että niiden sisältö merkkaa. Mutta jos te haluatte, että teidän nimenne mainitaan siellä runoteoksessa, niin laittakaa myöskin nimenne ja mielellään sitten yhteystietoja, niin me voidaan halutessamme tai kenties tarvittaessa ottaa teihin jälkeenpäin yhteyttä. Mutta olkaa hyvä, tuolla ikkunalaudalla on kyniä ja niitä kortteja, papereita ja siellä on myöskin se boksi, mihin sen runon voi sitten tiputtaa. Kiitoksia. Joo, ja jos runosuoni ei nyt just tällä hetkellä syki, niin esimerkiksi meidän Facebook-sivulle voi kirjoittaa runoa ja ottaa siitä kuvaa ja laittaa sinne, niin sillä tavallakin se tulee sitten meille. Tämä vuorovaikutuksellisuus jatkuu sitten, koska rauhahan on prosessi, se on keskusteluprosessi ja meidän täytyy kyetä käymään sitä koko ajan. Niin me haluttiin rakentaa tähän semmoinen tapahtumien ketju ja niin kuin Jukka sanoi, niin tuolla on luettelo siitä, mitä kaikkea, tai sanotaan nyt semmoinen kivanpuoleinen lista siitä, mitä kaikkea meillä on. Tässä pääsee laulamaan ja jo torstai-iltana pääsee Kulttuuritilan Nuijamieheen esittämään rauhan runoja. Siellä on tämmöinen open mic-ilta ja paljon erilaista tapahtumaa. Ja ihan viimeiseksi mä haluan vielä sanoa, että nämä kuvat on kaikki myytävänä ja myyntituotot me lahjoitetaan Amnesty Internationalin Suomen osastolle ja se just muistutti, mullekin tuli kotiin kirje Afganistanin naisten ja tyttöjen kamalasta tilanteesta ja että se tekee tosi tärkeää työtä. Vuoropuhelu. Se on rauhantyössä ihan keskeistä.
kyky ja halu ymmärtää ihmisiä yli etnisten taustojen, yli sukupuolten, yli sukupolvien. Emilia ja Lilja toi nuoruuden energiaa meille tässä ehkä vähän vanhemmalle joukolle. Ja myöskin sit meidän suojelijat Riina ja Irja edustaa niin kuin erilaisia sukupolvia. Ja tämän illan viimeinen ohjelma, ehdotan, kannattaa seisoa vielä hetkinen, koska se on sekä Suomen että maailman kantaesitys. Ja se Suomen äänellä itkijä guru Pirkko Fielman ja Lappeenrannan Lyseon lukiolaiset esittävät meille itkun Anna voimaa luottaa sovintoon. Tämän vuoropuhelun sanat meillä oli ilo luoda yhdessä Pirkon kanssa. Ainakin mulle oli niin kuin ihan ainutlaatuinen kokemus jatkaa tätä karjalaista itkuvirsiperinnettä. Ja nyt teillä on ilo päästä kuulemaan tätä esitystä ehkä ensimmäisen kerran. Anna voimaa luottaa sovintoon. No niin, tässä tuolta toista. Annois vähän taaksepäin. Istumaan. Ja tässä on tarkoitus sitten, tässä itkuvirressä on myös sellainen kertosäe. Ja se toistuu aina siellä välissä ja me toivomme, että yleisö tulee siihen kertosäkeeseen mukaan. Siinä me sanat menee vaan, että anna voimaa luottaa sovintoon, anna voimaa luottaa sovintoon. Ja viimeisessä kertosäkeessä on, eikö ollut niin, että anna voimaa luottaa sovintoon, anna voimaa luottaa rakkauteen. Pyydän, että tulette mukaan siihen kertosäkeeseen. Katso täs mie muinainen emonen, rupien teille virtsittämään. Muistelen talvisodan vaikeita aikoja. Muamoin meidät lapsoset, vesikelkkahan pakkasi. Eväitä mukaan laittoi, kajonaan piti joutua, kot piti jättää. Mieron tielle lähettiin, evakoksi jouduttiin. Luoja meitä varjeli sodan kauhuilta ja vihan tihutöiltä. Sit kun sota loppui, me Helsinkiin muutettiin. Rauhan aika päättyi. Jatko sodan kauhut siellä uudelleen koettiin. Pommisuojiin juostiin. Ikkunoita pahveilla peiteltiin. Yhtiön saunassa lämmiteltiin. Meidät sit Ruotsiin lähetettiin. Voi meitä pieni polosi. Lasten siirtolassa hoivattiin. Vieraitten kotiin jouduttiin. Kyllä meitä siellä hyvin hoidettiin. Herkuillakin helliteltiin. Mut maamon ja tuottoin kaukana. Omaa kotiin kaivattiin. Anna voimaa luottaa sovintoon. Anna voimaa luottaa sovintoon. Sota on täällä, mielessä pyörii Ukraina. Vanhat muistelee entisiä, mie mietin tulevaa. Rajalle laittaa avataita, uutisissa hävittäjäkaupat. Maapallo palaa, Turkissa järisee,
Afrikassa vaikea elää. Kaupungeissa viemärit täyttyy, padot murtuu, golfvirta kääntää suuntaa, jäävuoret rytisee mereen. Tässä me nyt olemme, ylikulutuspäivä meni jo, hätä huutaa siellä täällä, ummistammeko silmämme? Missä se viisaus löytyy? Anna voimaa luottaa sovintoon. Anna voimaa luottaa sovintoon. Kahan mitä mie neuvoksi antaisin, ohjenuoraksi ojentelisin, suunti miksi suikkailisin, tulevaisuutta tutkailisin. Ohoi työaikamme immeiset, minun nuorempi polvi. Ei oo teillä sodan polkuja ollut, ei pelkoa ja hävitystä. Suostukaa kuitenkin näkemään, tunnistamaan vaaran merkit. Mustat pilvet taivaalla, karikot veden pinnan alla. Mihin me ollaan matkalla, luonnon tuhojen keskellä? Atuhon merkit ihmiskuntaa opastavat, muuttamahan suuntaa, vähentämään kulutusta, varjelemaan luontoamme. Ei aina vaan ottamaan, ei haaskaamaan ja hävittämään. Me ollaan osa luontoa, maailman lapsisi, lapsosia. Anna voimaa luottaa sovintoon. Anna voimaa luottaa sovintoon. Mikä meitä ihmisiä johtaa maapallon tuhoon, julmuuteen toisia kohtaan, luonnon hävittämiseen, itsekkyyden ja vallan halun voittoon. Miten estää vallan ja vihan voima, ettei ne tuhoa uskoa rauhaan ja yhteisymmärrykseen? Mihin näky paremmasta on kadonnut? Voimmeko luoda paremman maailman? Anna voimaa luottaa sovintoon. Anna voimaa luottaa sovintoon. Ka meil pitää olla rohkeutta kohdata epäkohtia, tuoda ne näkyviksi, etsiä yhdessä ratkaisua. Uskaltaa kohdata ja ymmärtää erilaisuus, antaa tilaa lähimmäisille, ei alistua tekniikan orjuuteen. Etsitään yhdessä rakentavaa tapaa luoda yhteyttä. Erilainen voi olla lähimmäinen, vaikka näkökulma onkin erilainen. Etsitään yhdessä ratkaisua. Anna voimaa luottaa sovintoon. Anna voimaa luottaa sovintoon. Mikä on hiljaisen joukon vastuu? Johtaako meitä muutoksen pelko? Annammeko elämän jatkua ennallaan, vaikka se johtaisi meidät tuhoon? Ole rohkea kohtaamaan aikamme avoimesti. Katson silmiin pelkojani, vaikenemalla annan tilaa vallanhaluisille ihmisille. Pelon johtama ihminen alistuu vaikenemisellaan itsevaltiaiden hallintaan. Me olemme saman maailman lapsia,
Maapallo on yhteinen kotimme, ei tuhota sitä itsekyydellämme. Toisella puolella palloa asuvia, emme voi laskelmoidusti käyttää heidän voimavarojaan oman elomme parantajana. Täällä me yhdessä elämme, anna Luoja meille viisautta, löytää huolenpitoa ja rakkautta. Me isoäiteinä välitämme viisautta ja rauhaa. Anna voimaa luottaa sovintoon, anna viisautta luottaa rakkauteen. Kiitos. Kiitos teille. Kiitos Kirkko- ja Lappeenrannan Lyseon laulajat. Nyt pääsee pöydän antimien kimppuun ja katselemaan kaikkea ajatusta herättävää, mitä täällä on. Kiitos, kun olitte mukana.